tulen nyt muokkaamaan tätä sketsiä ja tulen käyttämään breadboardia. Breadboard on täynnä reikiä, mutta esimerkiksi nämä viisi on yhdistetty toisiinsa, kuten nämä viisi ja tämä plusrivi ja toinen plusrivi eivät tosin toisiinsa. Mutta tällä tavalla saa eri komponentteja yhdistettyä yksinkertaisella tavalla. Aloitan liittämällä maan eli miinuksen breadboardin miinuskiskoon. Seuraavaksi liitän 5 voltin pluspinnin ja se tulee breadboardin pluskiskoon. LED-valossa on kaksi jalkaa. Toinen on pidempi, eli anodi, ja se liitetään aina plussaan. Ja lyhempi katodi miinukseen. Työnnän sen kiinni breadboardin niin, että niillä on omat rivit, tai molemmilla jaloilla eri rivit. Tämän jälkeen otan vastuksen 220 ohmia ja liitän anodin pluskiskoon. Ja sen jälkeen liitän katodin miinuskiskoon. Ja nyt LED-valo palaa, koska se saa jatkuvasti virtaa Arduinosta. En tosin halua, että se palaa koko ajan, vaan haluan ohjelmallisesti muokata, joten poistan johdon 5 voltista ja liitän sen pinni kakkoseen. Tämän jälkeen muutan sketsiä niin, että sisäänrakennettu pinni 13, sitä ei enää käytetä, vaan muutetaan se kakkoseksi, kuten myös Digital Write-kohdissa. Eli nyt kirjoitetaan pinniin 2, 5 volttia ja 0 volttia. Eli vielä kerran tässä Tinkercad-sivustolla. LEDille omat paikat ja liitetään miinuskisko Arduinon miinukseen. Merkitään yleensä mustalla ja plussa, jota merkitään yleensä punaisella, liitetään pluskiskoon. Ja anodi ja plussa liitetään toisiinsa vastuksella. Ja miinus liitetään tässä katodiin. Start Simulation -napilla voidaan tarkistaa, oliko kytkentä oikein tehty. Ja sitten sketsiin vaadittava muutos, eli poistetaan johto 5 voltista ja liitetään se pinniin 2.